Entä jos se tuntuu tunkeilijalta, vuotessamme vieraalta? Jos se meidät itkee mielipuoliksi vallankumouskuudelta. Entä jos se onkin täysi mulkristi, Herttoniemen Damien? Itsekäs ja penseä, riidan siemen ja kumma kiiltos silminen. Lupaa, että jos se meidät hajottaa kirkkaalla äänellään, se kaikki ehjäksi saadaan, jos se meidät hajottaa pienellä pansaralla, tai kaikki uudeksi saadaan. Ajat muuttuu selvästi, tervetulleet me pakahduksen kyyneleet. Iltatähti taivaalle, suunnat selkeiksi, painopisteet muuttuneet. Mut entä jos en täytä faijan saappaita, miehen mallin mittoja? Pallo puolikenttään jää, hermot herkillä ja maidot pitkin pintoja. Lupaa, että jos se meidän